No niin, katsotaan miten tehdään soinnut ja melodia BandLabillä omaan biisiin. Tässä on näkymä. Mulla ei ole vielä mitään. Tässä mulla on instrumenttiraita. Se on tällainen virtual instrument. Ja näitä voi täällä olla enemmänkin. Näitä voi valita tästä. Mä otan tämän instrumenttiraidan. Mä painoin vasemmalta alhaalta instrument. Tuo soundeja. Ei kun säveliä. Ja tästä kun mä painan Studio Grand, täällä mulla tulee valikko, jossa pystyy sitten valkkaamaan muita soundeja. Nyt mulla on synth, bass ja deep house. Näin. Mun ei ole pakko kliksutella hiirellä. Mä voin käyttää näppäimistöä koskettimistona. Nyt kun mä tehdään soinnut, niin mulle tuli semmoinen olo, että mä haluan tehdä ne jousisoundilla. Paino strings. Sitten mä tästä katon full strings. Se on varmaan hyvä. Testataan. Kyllä. Kuulostaa hyvältä. Nyt katsotaan, miten voi tehdä sointuja. Eka sun pitää päättää, millä asteikolla sä haluat tehdä sun biisi. Sen voi valita täältä. Painetaan tuosta C-stä vierestä. Täällä on kaikki 12 eri säveltä. Jos et ole kauheasti tehnyt, niin suosittelen, että otat pohja-ääneksi C:n, D:n tai G:n vaikka. Tai no, myös toi G ja A toimii ihan hyvin. No, mä otan nyt C:n, otetaan E, ja sitten mä menin tänne oikealle. Täällä mä valkkaan, että millainen asteikko mun biisiin tulee. Me käytetään tätä. Jos mä haluan, että se on vähän pirteämpi biisi, mä valitsen major scale, duuriasteikko. Jos mä haluan, että se on vähän tummempi, synkempi, mä valitsen minor scale. No mä haluaisin nyt tehdä synkän biisi. Ja nyt tähän tuli pikku täppiä, joiden avulla mä näen, että mitkä sävelet tähän asteikkoon kuuluu. No, täällä on nyt myös valittavana nämä muut sävelet, mitkä ei kuulu asteikkoon. Onneksi meillä on toiminto Smart Keys. Nyt mä painoin sitä. Nyt mulla on vaan nämä sävelet, jotka tähän asteikkoon kuuluu. No, nyt sun pitää sen verran tässä pitää kirjaa, että sun pitää päättää, miltä säveleltä sun soinut lähtee. Ja voi olla näin, että biisi lähtee asteikon ensimmäistä äänellä soinut. Ja vaikka tuolta E:ltä. Ja nyt se sointu tehdään niin, että joka toinen sävel. Siitä tuli sointu. Jos mä otan vierekkäiset. No, toi voi olla myös hienon kuuloinen, mutta se on vähän erilainen sointu, mitä haetaan. Halutaan perinteisiä kolmisointuja. Nyt voidaan testata nämä kaikki. Näin. Ja nyt mulla oli tästä 7 eri sointuvaihtoehtoa. No, mä halusin tehdä semmoisen vähän synkän biisin, niin mä otan tosta ensimmäistä äänellä soinnun. Tää on liian pirteä.
Tämä on tämmöinen sikakuuloinen. No se on tehty 1, 2, 3, 4 asteella. Mä teen nyt näillä tämän mun soinu. Tai kun tämä mun sointukierro. Olisin voinut valita jotkut muut. No. Hyvä. Nyt mä haluan äänittää. Tehdään sitä varten muutama juttu. Mä laitan metronomin päälle, silleen mä kuulen, että mä menen oikeassa tahdissa. Ja mä laitan täältä count in duration. Se pitää olla, mä haluan, että se on päällä. 1 bar, 1 tahti. Nyt tämä ohjelmisto laskee 1 tahin, eli y, ka, ko, ne. Ja siitä vasta lähtee äänitys päälle. Hyvä. Ja nyt mä teen suunnitelman, että mä teen vaikka niin, että mä oon tällä ekalla soinnulla. Eli että mä lasken 2 kertaa 4 ja mä oon tokalla soinnulla. Niin, että mä lasken silläkin 2 kertaa 4. Olisi voinut ottaa jotkut muutkin luvut. Lähdetään kokeilemaan. Ja valmista. Noin. Nyt mulla on tässä soinut ja kuunnellaan, että miltä kuulostaa. Painetaan tuolta ja yes. No tää oli hyvä. No nyt, miten se melodia? No tässä tehtävässä halutaan, että soinut ja melodia sopii toisiinsa. Ja se tarkoittaa sitä, että se tarkoittaa sitä, että melodia tukeutuu soinun ääniin. Ja nyt katsotaan se. Eli tässä on mun tää sointu. Mä voin nimetä tänne, että soinnut jouset. Tähän mä voin nimetä, että melodia. No nyt jos mulla on jousi soinut, niin katsotaan, mä aktivoin ton. Painan instrument, painan Studio Grand. Jos haluttaisiin tehdä synkkabiisi, niin mä etin täältä jonkun urku. Kokeillaan. Ui, toi oli. En mä halua tommosta. Mietitään. Church Urgan, kirkkourku. Tällä tulee vähän tämmönen oikein kummitusmusa. Nyt mä painan täältä, mä haluan, että se soi korkeammalta. Täällä lukee oktave. Ja tuosta mä painan, että plussaa tai miinusta. Mitä suurempi numero, sitä korkeammalta se soi. Ehkä tästä on tulossa. En mä halua näin tämmöistä. Tästä tulee ihan kauhubiisi. Mä haluan semmoisen vähän, hei, chill synthwave. Kokeillaan se. Joo, no niin. Hyvä. Tää on hyvän kuuloinen soundi. Ja nyt mun pitää tälläkin soundille käydä asettaa tää asteikko. Muuten mulla tulee menee hommat sekaisin. No nyt kun mä en ihan muista mikä se oli. Mä käyn kattoo tuolta. Soinut jouset, instrument. Okei, E, minor scale. Mulla pitää olla täällä sama. Eli E, minor scale. Noin. No nyt jo alkaa sopia. No hyvä. Nyt miten me lähdetään tätä melodiaa rakentamaan? Niin, mun pitää muistaa, että mulla oli tämmönen sointu, jossa oli näitä ääniä. 1, 5. Sitten mulla oli tästä. Oli näitä. Nämä oli ne soinnun äänet. Niin nyt tehdään semmoinen melodia, joka liikkuu soinnun ääneltä soinnun äänelle. Se voisi näyttää vaikka täältä. Jos on ekan soinnun äänet, niin nyt mä haluan mennä tosta ja tonne. Nyt mä keksin siihen väliin jotain settiä. Katsotaan. Vaikka tommonen. Tai sitten kokeillaan. Mahdollisuudet on rajattomat. No, nyt mä haluan testailla. Mä menin tänne. Täällä on tämmönen punainen palkki. Ja mä laitan sen tohon noin. Ja nyt se alkaa luuppaamaan tätä pätkää.
Ja nyt mä haluan loopata tätä mun ekaa sointua. Aina uudestaan. Voin tähän kokeilla. On nyt erilainen. Et ylöspäin. No niin, nyt mä oon päättänyt tohon melodian. Tässä se rakenne on se. Mä lähdin täältä soinun keskimmäiseltä ääneltä. Mä kävin tuossa välissä ja palasin tonne, menin tonne soinun ekalle äänelle. Nyt tää sama rakenne voidaan tehdä myös tänne toiselle soinulle. Näin, katsotaas. Kokeillaan, nyt mä teen niin, että mä raahaan silleen, että se luuppaa tätä mun koko settiä. Pistetään päälle. No. Ja nyt nämä soinnut ja melodia sopii hyvin yhteen, kun se alkaa tältä soinnun säveleltä ja se vielä päättyy. Siinä välissä voi olla melkein mitä vaan, mistä korva tykkää. Mutta jos se alkaa ja päättyy soinnun sävelelle, niin silloin se kyllä sopii. No nyt mä lähden äänittämään tätä. Tää on ihan biisi alkuun. Nyt mulla on edelleen se yhden tahin lähtölaskenta. Mä painan punasta. Tästä lähtee. No niin, nyt sinne tuli, mutta nyt mä heti huomasin, että mulle tuli pikku vika. Mä en ajatellut soittaa noin. Mutta nyt mä haluankin mennä sitä korjaamaan. Katsotaan. Painoin vahingossa Aata, mulla meni automaatio päälle. Näin voi käydä. Nyt mulle tuli omasta mielestä moka. Ja nyt mä menin tänne MIDI Editor. Ja tätä voit zoomailla. Ja siitä jäi jotenkin noin sävelet päälle, sori siitä. Ja nyt kuunnellaan. Okei, toi meni väärään. Mä niin halusin, että se menee siihen toiseen. Ja nyt mä voin tätä muuttaa. Mä nappaan kiinni. Nyt se ei tykkääkään liikkuu. No, nyt tohon mä halusin se oikeasti. No nyt tässä me huomataan, että täällä on nämä niin kaikki 12 sävel käytössä, mutta meillä oli tässä biisissä tämä asteikko. No nyt jos mä käyn laittaa täältä ylhäältä. Mulla oli minor, se oli E. Niin katsotaan. No nyt ei se vieläkään näitä, ei se auttanut meitä. Katsotaan tuolta. Smart View, nyt. Jumalation. Tästä. Nyt mä pystyn mitä tästä näen. Noniin. Ja täällä pystyisi vaikuttaa myös äänen pituuksiin. Jos mä teen tuplaklikkauksen, mä voin lisätä äänen. Jos mä painan backspacea, mä voin kumittaa. Kaiken näköistä. Mä voin maalata. Painaa Ctrl-C. Mennä vaikka johonkin toiseen kohtaan. Painaa Ctrl-V. Sitten se kopioi niitä. Mä voin myös maalata. Painaa Altin pohjaa. Ja sitten pystyn kopsaamaan täältä. Mutta nyt mä koodasin ton. Ja nyt. Nyt mulla oli tullut tänne jotain ylimääräistä. No niin, otetaan pois. No niin, katsotaan. Oliko tossa jotain outoa? Katsotaan. Nyt sinne tuli joku ihan häröpallo. No näin voi käydä.
täällä vasemmalla on tämmöinen niin kuin undo, eli enpäs teekään näin näppäin. Ctrl Z. Ja nyt mä painan tuosta, mä näen, että mitä mä oon tässä niin kuin muuttanut. Mä oon katsoa, että nyt noin. Eli nyt mä niin kuin näen ihan tuolla konkreettisesti, että tänne tulee näitä muutoksia ja näin poispäin. Nyt tää on se lähtötilanne. Ja nyt mä menen sinne uudestaan. Ja nyt mä kokeilen olla häsläämättä. Nyt toi on oikein, joo. Näin. Eli tää on tämmöistä, tässä pitää olla tarkkana, ettei sotke juttuja. Onneksi meillä on toi näppää. No nyt mulla on soinut niitä melodia, mitkä sopii toisiinsa. Tässä biisissä pitää olla vielä rumpukomppi, drum machine, mä menin add track, drum machine. No, täällä on valmiit biittejä, mutta me tehdään itse, empty. Tähän tulee tämmöinen rumpukone. Täällä mä voin testailla ne soundeja. Sähkörumpu. On hyvä tietää, että mä voin ihan vaihtaa, siis täällä on myös tällaisia niin kuin vähän luonnollisempaa. Täällä on tämmöisiä akustisia rumpusetteja myös. Mutta tähän mä haluan semmoisen akustisen, vähän niin kuin oikean rumpusetin. Ja tää oli ihan kivan kuulonen oikeastaan. Ja nyt mä lähden tähän tekemään komppia. Nyt pistetään toi luuppi päälle. Mä laitan sen silleen, että se on tulee tuolla. Katsotaan nyt. Nyt mulla on niinku tässä mun biisissä. Tää on niinku tämmönen 2 tahdin. Eli 1 tahti, 2 tahti. 2 tahdin mittainen tämmönen melodia mulla tässä. Ti pa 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 pa. Ti che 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 che. Niin mulla on tässä melodiassa tämmönen toistuva rytmi. Ja se on 2 tahdin mittainen. Ja nyt kattokaa, mä menen instrument. Mä laitan tänne 2 bars. Niin nyt mä voin koittaa ottaa sitä huomioon. Katsotaan. Eli niin kuin tässä mä näen, että mihin kohtiin mun kenties pitäisi laittaa niin kuin niitä rytmiä, jos mä haluan, että menee sen melodian kanssa. No laitetaan aikaa tänne haitsuja. Nyt taas, joo, se ei toiminut tässä. No mä nakuttelen tälleen niin kuin joka toiseen. Tää on tämmönen aika perus. Joo. Kuunnellaan koko biisi. Tässä kohdassa mä otan metronomin pois. Mulla tulee täältä näitä rumpuja, niin se vähän sotkee muuta. No nyt mulle tuli heti mieleen, että okei, mä haluan tommosen kompyn. Tum. Katsotaan, mihin se tuli. Tum. Okei, tästä tulee tämmönen. Tum. Tja. Tohon halutaan. Otetaan, tohon voitaisiin laittaa 2. Katsotaan sitten, mennään uudestaan. Tum. Okei, toi oli hassun kuulonen. Otetaan se pois. Noin. Tum. Tja. Sitten mä kokeilen. Menikö se nyt oikein? Ei se ihan nyt. Ne ei ihan ollut synkassa. Kuunnellaan vielä. No se ei periaatteessa huono, mutta olisiko se sittenkin näin? Katsotaan. Nyt joskus siihen melodiaan. Pitäisiköhän tänne laittaa vielä jotain pelaa? No. Ja näin mä sain tehtyä tähän niin kuin sopivan kompin. No nyt kun mä teen tän, mä nyt osasin heti laittaa ne oikein. Mutta sä voit niinku yrittää sitten niinku tätä pitää vaan treenata ja pitää niinku testata, että mihin kohtiin näitä kansia laittaa. No hyviä kohtia on yleensä, kun tässä on niinku tämmöisiä, niinku tässä on vaalea-alue, tumma-alue, vaalea-alue, tumma-alue, niin nämä on niinku yhden iskun mittaisia palikoita. Niin tähän aina uuden värin alkuun, jos laittaa tum, niin tohon tai tohon tai tohon, tohon tai tohon, niin kuin ne on yleensä niitä, ne on turvallisia paikkoja. Mutta kyllä näihin kaikkiin kohtiin saisi laittaa.
ei siinä. No nyt mä oon ihan tyytyväinen tähän. No, miten sitten toi heitti jonkun B-kompin tonne, katsotaan, eli tässä on nyt, tää on komppi A, ja sit mä voisin tehdä B-kompin, näköjään myös monta muuta komppia. Niin okei, no mä en nyt vielä halua mitään B-komppia, mä painan tosta ja delete. Ja nyt mä mietin, että okei, tässä, ehkä nyt jo tällä, niin kuin sais, niin kuin tämä tehtävä olisi tehty, kuunnellaan. Ja luuppi päälle. Mennään. Joo, mutta jos mä haluaisin tässä nyt vähän enemmän silleen, että miten oikeasti tehtäisiin musaa, niin me voidaan monistaa näitä juttuja ja niin kuin kehitellä pikkuhiljaa. Ja ensinnäkin mulle tuli semmoinen idea, että no mä haluan, että nämä kaikki ei tule heti alusta. Mä raahailen näitä. Ja nyt tässä pitää olla tarkkana. Tuolla niin kuin menee nämä niin kuin tahdit. Katsotaan. Joo, mä painan tuolta Snap to Grid. Tää pitää olla valittuna. Niin nyt se niin kuin napsahtaa tarkalleen noihin tahtien alkuihin. Tää on semmoinen yleinen, että jos mä pistän ton tohon, niin sit se ei niin kuin ihan istu siihen rytmiin, vaan se pitää saada naksahtamaan. Ja se onnistuu tällä Snap to Grid-toiminnalla. Tämä zoomaus muuten onnistuu sitten, kun painaa kontrollin pohjaa ja rullailee. Ja nyt mä haluan, että tää lähtee pelkillä jousilla. Kuunnellaan. Mähän haluan, että ne jousit jatkuu. Tähän on 2 vaihtoehtoa. Mä voin painaa, tuolla on tommonen kahva. Sitä kun painaa ja raahaa näin, niin sitten se niin kuin monistaa sitä, mitä tuolla on aikaisemmin. No, mä itse tykkään kumminkin tehdä näin, että mä painan altin pohjaa ja raahaan noin. Niin näin mä saan kopioitua sen. Tässä on se hyvä puoli, että jos mä haluan myöhemmin poistaa tai tehdä yksittäisiä muutoksia tähän, niin sit se ei sotke niitä aikaisempia. Joo. No kokeillaan tämmöistä ihan keep it simple. Noniin. No heti tuli vähän enemmän niin kuin fiilistä tähän biisiin. No hei, tähän kuitenkin vielä näin, että rummut kai vielä tosta. Mutta nyt mä maalasin nuo molemmat, alttipohjaa ja näin. Katos, nyt mulla alkaa tulee tämmönen kaari tähän biisiin. Lähtee jouset ja melodia ja sit vielä rummut mukaan. Ai että, hyvä tulee. No nyt sit mä voisin miettiä, että okei, noin. Mä voisin kopsata tää vaikka mulla ei ollut alttipohjassa. Nyt mulla oli. Nyt mä kopsasin sen tohon. Mutta niin kun, yhtä juttu ei ihan liikaa kumminkaan kannata toistaa. Nyt mä näytän aika helpon kika, miten saa tehtyä vaihtelua biisiin kuin biisi. Painetaan Add Track, Virtual Instrument. Ja nyt mä mietin, että okei, se jousisoundi saa pysyä siellä, mutta jos se melodia olisi jollain toisella soundilla. Ja otetaan sinne nyt vaikka joku syntikka. Kokeillaan. Ai hei, huono. Ei, vähän liian terävä. Joo, tästä tulee oikein tämmönen joku villimeininki. Otetaan tää. Ja nyt mä katson, joo, mulla on E minor, ja E ja minor scale, hyvä. Ja nyt mä teen silleen, että mä otan vaan tosta tämän melodian ja painan alt ja raahaan sen tänne toiselle instrumentille. Mulla on toi ihan sama MIDI-tiedosto. Katsotaan tuolta nyt, katsokaa kun niin tosta mä näen, että tuolta muuten puuttuu toi melodian alku. Kummataan sitä pois, kokeillaan raahata uudestaan. No, nyt se tuli. Nyt mä tehdään tämmönen, että tästä tuleekin kohta, jossa jossa se melodia vaihtuukin. No, laitetaan vielä sama komppi. Ja pistää nyt testi.
No niin, no nyt tavallaan se oli ihan kivan kuulla, mutta ei sitä kyllä kuullut yhtään. No, nyt päästään miksaamaan, eli mä laitan vähän äänenvoimakkuutta, se ei kuulunut. Mennään tonne, kokeillaan nyt uudestaan. No vaikka mä ihan täysille. Ei se kyllä oikein silloinkaan kuulu. No nyt tässä on sitten, tää ei ole nyt mistään äänenvoimakkuuksista kyse, vaan tässä voi olla siitä, että meillä on musiikillisesti tää on tukossa. Eikä voi olla, että nämä jousisoundit menee liikaa päälle tossa. No nyt tehdään semmoinen, kokeillaan, jos nämä jouset olisi tosi hiljaisella. No nyt me saatiin toi esiin. Mutta nyt nämä kaikki aikaisemmatkin jouset meni hiljaiselle. Me emme tätäkään haluta. No nyt kun mä vahingossa painoin sitä A:ta, niin nyt mä painan ihan tarkoituksella. Mä painan vaan A:ta. No, ei noin vaan, mites, katsotaan. Ei se nyt, tuolta. No niin, mä painan tuolta. Ja nyt mä pystyn automatisoimaan näitä äänenvoimakkuuksia. Tässä mä painan noin, ja mä teen toisen palluran, ja nyt mä ihan raahaan. Ja nyt niin kuin tossa se äänenvoimakkuus on tolla tasolla, sitten se laskeutuu. Ja se on niin kauan tolla tasolla, kunnes mä uudestaan sen nostin. Ja tässä mä ihan hiirellä siis naksuttelin tohon pisteitä. No itse asiassa katsotaan, ei me ehkä, mutta painan ton pois. Mä ehkä haluan, että tää tulee uudestaan tää sama kohta. Nyt se kysyy, että haluanko me duplikoida automaation. No, don't duplicate. Katsotaan. Joo, nyt se jatkuu tuolla samana. Mutta sitten tehdään tonne noin. Siitä mä haluaisin ehkä, että se palaa siihen alkuperäiseen. Ja otetaan tosta noin. Sitten se voisi mennä niinku tohon settiin takas. Raahataan noin tonne. Don't duplicate. Katsotaan tuolla. Noin. Kuunnellaan tosta noin. Joo. No niin, nyt jouset on sopivalla volalla, mutta nyt musta tuntuu, että mä en ole vielä ihan tyytyväinen tähän soundiin. Sitä voi aina käydä muuttaa. No kokeillaan nyt joku ihan muu. No kokeillaan tätä. Eikä tää on ihan oleellinen osa tätä tälleen kun tekee, että sä teet, kokeilet ja sitten sulle tulee mieleen, että ai ei toi ollutkaan hyvä. Sitten sä vaihdat. No, se on ihan kiva. No nyt tää on aika erottuva soundi. Nyt mä ehkä käynkin nostaa vähän tätä. Et sen ei tarvitse mennä ihan niin hiljaiselle. Mutta se voi olla ihan kivan kuulonen, jos se meneekin vähän hiljaisemmin. Äänenvoimakkuuden vaihtelut tuo eloa musaa meinaa. Noin. Nyt täällä ei ole ihan tarkat nämä rytmit. Mun korva sanoi näin, että ne oli vähän niin kuin silleen. Ja nyt mä käyn täältä kattoo. Tuossa melodia lähtee. Nyt mä itse asiassa näen, että toi ei ollut ihan siinä alussa. No tää nyt on semmoinen, että kun ihminen soittaa, niin se ei ole ikinä täydellistä. Mutta tässä mä nyt näen, että nämä on niinku, tavallaan mä oon yrittänyt soittaa sen tohon, mutta ei se kyllä ole siinä. Nyt mä pystyisin ihan raahailemaan näitä tässä, siihen kohtaan kun mä haluan. Sitten täällä on myös tämmöinen quantize, eli kvantisoi näppää. Paina sitä. Ja nyt se laittaa sen niinku jollakin tarkkuudella niinku oikeaan kohtaan. No nyt se laittaa 16 osan tarkkuudelle, eli niinku tuohon puoliväliinkin se osaisi pistää. Ja nyt se ei mennyt, haluan sen tohon. Ja mä laitan sen tohon, koska tossa on toi alku. Teen samat vähälle noin. Ja tätä käyttää kaikki nykyaikaiset musiikin tuottajat. Voi olla eri mieltä, että onko tämä niinku huijaamista vai ei. Katsotaan, nyt me nähdään, mä oon huolimattomasti kopsannut. Tuo ei ole ihan tossa tarkasti. Ei ole ihan tarkasti. Nyt mä niinku ihan zoomaan. Katsotaan. Tää on tämmöstä. Noniin, snap to grid. Nyt se on niinku oikein. Olikohan tässä saattaa olla kuulkaa kyse, että mä en ole laittanut vaan oikeaan kohtaan. Katsotaan vielä. MIDI editor.
No kuunnellaan nyt. Elikkä mulla oli väärännyt sen väärään kohtaan sen alueen. Ja nyt mä tein niinku turhan työn. Elikkä se ongelma voi johtuukin vähän eri kohdasta, mistä sä alun perin luulit. No nyt mä näen, että toi alue alkaa tosta tasan. Ja noi on niinku tolleen, katsotaan hyvin. Noniin, nyt se niinku istuu. Ja nyt se ihan kivasti tuli sieltä. Nyt mä haluan vähän dramatiikkaa. Mä otan tosta rummut pois. Katsotaan. No, laitetaan tosta päälle. Tossa mulle tuli olo, että tohon pitäisi saada rumpufiille. Se oli hyvän kuuloinen, kun ne jäi pois, mutta sitten se on hassu, jos ne tulee suoraan sieltä. No nyt me mennään tänne Drum Machine, Instrument. No tässä on tämä A-komppi, siihen me ei kosketa. Tehdään B-komppi, ja nyt katsotaan. Eli me halutaan se niinku tohon, ja tonne loppuun se rumpufilli. Katsotaan. No tääkin me halutaan nyt 2 tahin mittaiseksi. Noin. Noin. Katsotaan, osaanko mä tehdä sen kerralla oikein. No, mä kyllä itse asiassa osaan tehdä sen, mutta katsotaan, tossa oli se mutta eli tässä mä haluaisin sen tun. Niin kokeillaan tommosta. Add B. Eikä nyt mä painan Add B, niin sit katsotaan menikö se sinne. Tossa se on. Kuunnellaan. Ei. Nyt se oli niinku oikein kuulonen. Pitää raahata se tohon. Näin mä sain tän lähteä tästä kivasti. Hyvä. Näin, tähän malliin tätä voisi jatkaa, tiedätkö, päivä- ja vuositolkulla ja tämmöistä musan tekeminen on. Mutta näillä ajatuksilla ja ohjeilla pääsee aika pitkälle kenties. Tästä tuli aika pitkä video, mutta oli tässä asiaakin. Näin. Ei muuta kuin tekemään vaan.